Suomessa on ihan vitun liikaa turre. Jos ne on miehiä, niille varmaan jos on kullee. Joo, tai sit ne on vittu mikroskooppisen pienet. Joo. Aina vittu pilves, ne ei edes tartti kannabista ja aina puhuu paskaa. Toinen nimi on Pertti ja toisen nimi on Jaska. Aina ne jaksaa paskaa, jauhaa koulun pihalla, ne vittu alaikäisiä raiskaa. Sigma Bolssi ei voi kompittaa, kun se vaan alaikäisiä naisia raiskaa. Tänne koulun pihalle tuli punapaitainen jätkä, oli läski ja sillä oli vittu metrilevä sätkä. Pisti se huuleen, vetin kaiken henkeä. Ja sit se oli mun matikan perset, joo, vitun limanen ja karvanen. Jokainen matikan ope on vammanen. Ja meidän liikan ope sanoo, että sitä ja tätä. Se on läski ja sen vittu perse on varmaan mätä, joo. Ja se vetää vittu voltin naamalle. Ja sit se posketaan housuun joka kerta kun huutaa naisen nimen ääneen. Ja sitten se mälläs vittu kobraa käärmeeseen, joo. Ja tunki kepin sen perseeseen. Veti voltin ja mä aloitan tän verseen uudestaan, koska tää on täyttä paskaa. Mä sanoin jo, että se turnin nimi on Jaska, kun se väänsi kerran housun paskat Mäkkärin vessan, sillä oli McFeasti ja kokonainen ranskalainen terskas. Joo, ja se meni panee naisiin. Puolet oli pyörätön lapsi, puolet kehitysvammaisia. Sähköskuutilla kaatui mäkeä alas. Ja vittu sanoi huusi, että mä oon vittu valas! Vittu sanoi.